Tuolta kun miettii, niin oikeastaan ensimmäiseksi tulee mieleen semmoinen tilanne, ne, oikeastaan tai kaksi tilannetta, jotka jännällä tavalla molemmat liittyy kuvataiteeseen ja tekemiseen. Toinen on semmoinen yksilötyö, josta itse olin hirveän ylpeä ja muistan, kun sitten se pantiin kouluvitriiniin, niin sitä katsellessa tuli aina semmoinen kauhean ylpeä ja onnellinen olo, että on onnistunut siinä työssä. Mutta toinen liittyy sitten tämmöiseen yhdessä tehtyyn työhön. Eli lukion viimeisellä luokalla, niin me saimme tehdä semmoisen valtavan suuren koulun isolle päätyseinälle suunnitellun kangastyön, ja siitä tuli meidän mielestä tavattoman upea. Ja sitten kun se ripustettiin todella sinne koulun seinälle, niin siihen liittyy samanlainen ilon ja onnistumisen ja ylpeyden tunne. Mutta jos vielä saan kolmannen kertoa, niin se on semmoinen asia, josta ehkä on oppinut elämää varten kaikkein eniten. Äidinkielen opettaja sanoi minulle kerran, kun vähän kritisoin toisen oppilaan esitystä ja sanoin, että en mä oikein mitään siitä ymmärtänyt. Niin hän sanoi, että aina vika ei ole puhujassa, jos kuulija ei ymmärrä. Ja silloin sen opetuksen on yrittänyt pitää mielessäni koko elämän ajan. Että aina miettii, että olenko itse paneutunut tähän asiaan riittävän hyvin.